Juvan muumaan perustaminen lähti siitä käyntiin, että oli useita viljelijöitä Juvalla, joilla oli halu rakentaa pihatto. Ja syynä siihen oli, että tässä oli paljon luomutiloja ja luomutiloilla oli sellainen vaatimus, että pihatto pitää olla tietyn ajan kuluttua siitä luomuun siirtymisestä. Ja mietittiin oman navetan laajentamista tai tekemistä, että siitä olisi pihatto, mutta sitten tämä yhteisnavetta rupesi houkuttelemaan. EU:n alkuaikoina nähtiin selkeästi, että on tarve muuttaa toimintamallia ja laajentaa toimintaa, ja työntekijäresurssit oli vähän vajavaiset silloin ja myöskin pääomaa osalta tarvittiin. Ja katsottiin, että sitten yksi vaihtoehto lähdettiin tutkimaan yhteisnavettaa, ja ennen kuin edes aloitimme, niin meillä oli ikään kuin lakia vähän muutettava, jotta saatiin oikeutus toimillemme tuolla hallinnon puolessa. Siellähän tehtiin ihan sellaisia isojakin asioita, jouduttiin tekemään ja päästiin tekemään. Käytiin muun muassa maa- ja metsätalousministeriön luona sitten vaihtamassa laki oikean näköiseksi esimerkiksi. Vuosituhannen vaihteessa 5 vuotta EU-liittymisen jälkeen aloitettiin toiminta. Jo ennen kuin yhteisnavetta rakennettiin ja sitten kun sitä rakennettiin, niin oli kaikilla hirveä kiinnostus tätä kohtaan, että se on yhteisnavetta, se on luomunavetta. Se oli siihen aikaan iso navetta, kun oli reilu 100 lehmää. Sitten kun Muumaa oli aloittanut toimintansa, niin täällä kävi todella paljon vierailijoita. Niitä kävi eri maista bussilasteittain. Ja sitten kun yksi lehti kirjoitti jutun siitä, niin kaikki muutkin lehdet kirjoitti. Tietysti ne oli suuri osa ammattilehtiä, mutta myös naisten lehtiin ja Hesariin ja vaikka mihin niin tuli juttuja. Ruvettiin käymään läpi, että kuka haluaa tehdä mitäkin, kuka on hyvä missäkin. Jotenkin se siinä vaiheessa sitten vaan muotoutui sille, että meillä on semmoinen tietynlainen hyvä kombo tässä. Osa on erittäin kiinnostunut taloudesta ja sitten on vahvaa peltopuolen osaamista ja konepuolen osaamista ja mielenkiintoa ja koneita. Sitten taas osalla meistä oli se kotieläinpuolen kiinnostus. Keskeinen liikeidea oli tehdä kannattavaa luomumaidon tuotantoa ja siihen ollaan kyllä päästy. No luomuhan on kokonaisuus. Sehän lähtee ihan siltä perusjuuresta, eli maanhoidosta, ja olemme maanviljelijöitä, siihen liittyvät toiminnot, niin ennen kaikkea se on sille maalle hyvä ja sitten se on vielä erittäin mielenkiintoista. Siinä ei ole korjaavia toimenpiteitä käyttävissä, vaan se pitää oikeasti viljellä sitä maata, jotta se saadaan kasvamaan. Ja sitä kautta sitten tuotetaan eläimille rehuja ja eläinten kanssa toimiminen niin on myöskin sitten sillä tavalla luomuarvojen mukaista, että halutaan toteuttaa lajin mukaista käyttäytymistä. Eläinten hyvinvointi on ollut meille hirveän tärkeä asia koko ajan. Ja navettapuolellahan meillä on vähän erikoisempia ratkaisuja, kuten meillä on esimerkiksi imettäjälehmät. Ja mun mielestä vasikat sekä lehmät voi paljon paremmin sillä tavalla. Ja yksi osoitus siitä on esimerkiksi, että on tämmöinen Welfare Quality-merkki. Ja me ollaan saatu sitä erinomainen tulos. Ja se on aika harvinaista, että sen saa tuommoisesta parsipihatosta. Mielestäni me osaamme myös peltoviljelyn, sen varmuuden, ja rehut on riittänyt aina ja vähän ylitekin jäänyt. Silloinhan se menee aika hyvin. Ja talous on tietysti aika hyvällä mallilla myöskin. Juvan Muumaa Ay:n liikevaihto on vähän 2 miljoonaa euroa. Jos mitataan kannattavuutta, niin kuulumme varmaankin maakunnan, jos ei koko Suomenkin, parhaampaan 4. Juvan Biosan Oy. Se on biokaasulaitos, missä on osakkaana noin 12 viljelijää ja puutarha. Eli sen tehtävä on tuottaa perusenergiaa puutarhalle tällä hetkellä ja kierrättää näitä maatilaosakkaiden lantoja, ravinteita. Sen lisäksi me otetaan vastaan myös näitä elintarviketeollisuuden sivutuotteita, puhutaan porttimaksutuotteista, jota kautta tulee myös lisäravinteita maatilojen käyttöön. Et se on iso, tärkeä palanen tätä meidän viljelyä. Minun mielestä tärkeintä täällä on hyvä porukka ja yhteistyö, että se auttaa paljon eteenpäin. Kesä on kiireistä aikaa, mutta kyllä silloinkin pystyy vapaata pitämään vähän. Aina voi luottaa siihen, että joku toinen hoitaa hommat kyllä. Tapahtunut on paljonkin tuossa matkan varrella, varmaan erinäisiä asioita, mutta yksi mikä jäi mieleen ja taitaa olla vielä tallessa, niin he vanhemman rouvan kirjoittama kirje, ja missä hän kiitosti kovasti meidän tekemästä työstä, ja hän oli aidosti sitä mieltä, että meidän toimintaan
oikeellista ja oikeiden arvojen mukaista. Niin se jäi niin kuin mieleen. Se varmaan vieläkin on sen kirjan jossain tallessa. Meidän koulutetut paimenkoirat mahdollistaa sen, että me voidaan niin kuin laiduntaa tässä laajuudessa, mitä me tehdään. Eli meillä kaikki nuorkari- ja umpilehmät on ihan ulkoruokinnassa, noin 5 kuukautta vuodessa. Ja lypsylehmät käy vakituiseen ulkona ympäri talven. Ja meillä paimenkoirat on niin kuin koko henkilökunnan käytössä. Muumaa tekee tänä päivänä parhaiten kokonaisuuden. Muumalla on niin sanotusti pellosta melkein pöytään asti, kuitenkin niin kuin meijeriautoon asti, niin homma aika hyvin hanskassa. Sanoisin, että meillä on kuitenkin tavallaan tämä pitkä aikajänne ollut tässä omassa toiminnassamme, eli vajaat 25 vuotta, mitä me on tehty ja viety selkeästi asioita eteenpäin, niin tavallaan meillä on se hyvä historia. Mä kuvittelen, että meillä on myös jonkunlainen käsitys tulevaisuudesta. Mitä tämä maatalous tulee olemaan tästä eteenkin päin.